Alicia täältä Katajanokan seurakuntakodista. Tänään mä haluaisinkin kertoa teille tarinan oikeasta ja väärästä. Metsässä oli paljon eläimiä, jotka olivat ystäviä keskenänsä. Täällä meillä onkin peura. Ja kukas tuolla nurkassa oikein mököttää? Ai se onkin pöllö. Meidän pieni siilimmekin saapui paikalle ja ihmetteli, mitä tuo pöllö oikein tuolla mököttää. Siili kysyi sitä peuralta. Peura oli vähän hämmillään ja vähän ihmeissään, mutta hän kertoi, että hän oli pelannut pöllön kanssa simpukan heittelyä. Ja tällä kertaa hän oli voittanut, vaikka yleensä pöllö aina voittaa tämän pelin. Pieni siili vähän ihmetteli, että no, eihän semmoisesta nyt voi mököttää. Sehän on ihan normaalia, joskus häviää ja joskus voittaa. Mahtaakohan tässä olla jotain muutakin? No, peura vähän mietti, että uskaltaisiko hän kertoa, mutta hän ajatteli, että kyllähän nyt siilelle voi kertoa. Hän nimittäin huijasi. Kun pöllö oli katsonut toiseen paikkaan, hän oli vienyt äkkiä juosten simpukan kaikkein pisimmälle. Ja niin hän oli sitten lopulta voittanut. Hän oli esittänyt pöllölle, että hän heitti sen simpukan todella kauas. Ja nyt pöllöä harmittaa, kun peura voitti huijaamalla. No, siili olikin vähän ihmeissään, että no eihän sitä nyt tuollain kannata huijata. Joskus toiset voittaa ja joskus toiset häviää, mutta ei huijata saa. Hän kehottikin peuraa menemään kertomaan pöllölle, että mitä oikeasti tapahtui. Niin he menivät yhdessä pöllön luokse. Pöllö kääntyi, kun hän huomasi, että hänen luoksensa tuli kavereita. Ja siili sanoi, että hei, lähdetäänkö yhdessä syömään? On jo vähän nälkä. Mutta pöllö oli vähän surullinen. Hän ei halunnut tulla ja sanoi, että ei minä tule. Ei minulla ole nälkä. Peura ajatteli, että nyt hänen on kerrottava. Hän kertoi, että hän huijasi ja pyysi anteeksi pöllöltä. Anteeksi, että huijasin pelissä. Jos en olisi huijannut, sinä olisit voittanut. Mutta minua harmitti, kun sinä aina voitat tässä. Joten minä halusin tällä kertaa voittaa, tosin huijaamalla. Pöllö ymmärsi asian ja antoi peuralle anteeksi. Ja peura ymmärsi, että ei kannata huijata, sillä huijaaminen tekee toisen surulliseksi. Raamatussa kerrotaan, että Jeesus on opettanut meille, mitkä asiat on oikein ja mitkä väärin. Samalla taivaan Isä on antanut meille suuren lahjan. Me tunnetaan aina sydämessä, milloin on oikein ja milloin väärin. Ja tätä me voidaankin aina vähän tutkailla meidän oman sydämen kautta. Ja kuunnella, tuntuuko jokin asia oikealta ja jokin asia väärältä. Kiitetään tässä taivaan Isää ja rukoillaan yhdessä. Tehdään yhdessä rukoustalo. Ensin tulee lattia, seinät, katto ja ovet ja ikkunat kiinni. Kaikki hyvät ystäväni, lämmittävät sydäntäni, auta, että rakastamme sinua ja toisiamme. Aamen.